Morjesta. Tällä videolla meillä on arvostelu Garmin Fenix 8-sarjaan kuuluvasta Enduro 3-kellosta. Fenix 8-sarja on Garminin lippulaiva-sarja ja Fenix 8 tuli ensin se normaali versio ja sitten myöhemmin siitä tuli se Fenix 8 Pro-versio. Ja tämä Enduro 3 taisi tulla silloin heti samaan aikaan sen Fenix 8 kanssa. Mulla oli alun perin molemmat Fenix 8, se Solar-versio, AMOLED-versio ja sitten Enduro 3. Ja itse tykkäsin tästä Enduro 3 loppujen lopuksi eniten. Ja yksi syy siihen oli se, että tämä Enduro 3 on selvästi kevyempi. Tämä painaa, oliko se 63 grammaa tämän Ultrafit rannekkeen kanssa, mikä on ensinnäkin tosi miellyttävä, mutta se on myös tosi kevyt. Ja yksi toinen, mikä nostaa siinä Fenix 8 painoa, on se takakansi, mikä on kans titaania. Tässä on tämmönen polymeeri runkosivut ja myös takana, ja sitten pelkästään tässä edessä on titaani. Toinen, mistä tykkään tästä Enduro 3 on, että siinä on erinomainen akun kesto. Se taitaa luvata noin 30 päivää älykello tilassa ja sitten aurinkolantauksella peräti 90 päivää. Tai jos sen pistää johonkin säästötilaan, niin periaatteessa aurinkolatauksella jopa niin kuin ikuinen. Tai siis käytännössä ei tarvitse ladata ollenkaan, mutta tosiasiallisesti kun kello on kuitenkin urheilukäyttöön, niin kaikki ne GPS-ominaisuudet ja urheilutilassa käyttäminen käyttää akkuu sen verran, että kyllähän sitä toki ladata täytyy. Eikä se nyt taida sitä ihan 30 päivää kestää se akku silloin, kun urheilee aktiivisesti kerran tai välillä jopa 2 kertaa päivässä. Et ehkä realistisempi silloin, kun on korkeat urheilumäärät, niin voi olla, että parin viikon väliin tarvii ladata, mutta jos vertaa sitten taas niihin Garmin Fenix 8 esimerkiksi AMOLED-malleihin, niin kyllähän niitä täytyy sitten useimmin ladata. Ja tässä Enduro 3 samoin kuin siinä Fenix 8 niissä Solar-malleissa, niin niissä on se MIP eli MIP-näyttö, Memory in Pixel-näyttö, jossa näyttö on koko ajan päällä ja se on parhaiten luettavissa auringonvalossa. Toki siinä on myös taustavalo ja se on luettavissa sitten taustavalolla myös pimeässä, mutta toki sitten kun esimerkiksi karttaa katsoo, niin kyllähän se AMOLED-näyttö on sitten ehkä kuitenkin luettavampi, siinä on paremmat värit ja niin poispäin, mutta itse olen edelleen tykännyt tästä MIP-näytöstä. Toiset tykkää AMOLED-näytöstä enemmän, se nyt vähän makuasia. Ja runkohan näissä Fenix 8-sarjan kelloissa on kaikissa tosi kestävä. Ja tää on nyt 100 metriin vesitiivis, eli 10 ATM. Ja tää on 51 millisellä rungolla. Sitten Fenix 8 mulla oli kanssa se 51 millinen runko ja miehille monille se 51 millinen on se oikea valinta. Hinnaltaan nyt kun Fenix 8 julkaisusta on jo jonkun verran aikaa, niin hinnat on myös laskenut. Eli nyt esimerkiksi jos katsoo Gigantista tai Powerista hintoja, niin se on siinä jossain 700 € hujakoilla, kun saa Fenix 8 tämän 51 millisen version. Ja sitten Enduro 3, en nähnyt siitä nyt tällä hetkellä mitään tarjousta, niin se on myös 700 €. Et se voisi ehkä sitten kuitenkin, kun alun perin ja listahinnaltaan se Fenix 8 on arvokkaampi, niin voisin kyllä ehkä sen Fenix 8 sit ennemmin ostaa tällä hetkellä, mutta sitten vaan vaihtaisin tai hankkisin tämmöisen kevyen rannekkeen siihen Fenix 8. Ja onhan sitten tietty monille kanssa se kello, ainakin miehille, vähän sellainen koruesine myös ja toiset tykkää käyttää sitten jotain automaattikelloa ja sitten monella urheilijalla, niin kyllähän Fenix 8 nyt kuitenkin sitten ehkä on arvostetumpi kello kuin Enduro 3 ja sitten siinä Fenix 8, niin siihen voi ostaa sitten vaikka titaanin rannekkeen ja pitää vaikka sitä sitten, kun on juhlissa ja muuta ja sitten taas käyttää arkikäytössä ja urheillessa jotain tuommoista kevyempää ranneketta. Urheiluominaisuuksien osalta Enduro 3 ja Fenix 8 välillä nyt ei ole
hirveästi eroja. Tässä Enduro 3 on tosiaan pidempi akun kesto, mutta sitten taas Fenix 8, niin sehän on sitten myös sukellukseen sertifioitu 40 metrin asti, ja siinä on kaikki sukellustoiminnot, ja sitten ne napit on myös siinä vesitiiviit, että ne on tehty semmoisella, siinä ei ole siis läpivientiä sen napin kohdalla, vaan siinä oli muistaakseni joku induktiivinen nappisysteemi, ja se on saatu täysin vesitiiviiksi, ja sitten sukelluskäyttö. Jos sukellusta harrastaa, siis laitesukellusta, niin ilman muuta se Fenix 8 on silloin se oikea valinta. Itse suosittelin sen Enduro 3 ja sen Fenix 8 välillä katsomaan lähinnä sitä hintaa ja sitten niitä ominaisuuksia, että haluaako sen AMOLED-näytön vai haluaako pidemmän akun kesto ja onko ne sukellusominaisuudet tärkeät. Ja no sitten on myös se Fenix 8, se E-malli, tai millä nimellä onkaan, niin siitä puuttuu tää LED-valo ja puuttuu jotain muitakin ominaisuuksia. Et itse en sitä suosittele. Tää LED-valo, vaikka se niinku alkuun monen mielestä tuntuu vähän semmoiselta gimmickiltä, niin se on ehdottoman hyödyllinen toiminto, kun sitä kelloa kuitenkin pitää aina kädessä. Niin se, että on taskulamppu tässä saman tien käytettävissä, sen voimakkuus on säädettävissä näistä napeista tästä helposti, niin esimerkiksi sitten yöllä, jos tarvii vaikka käydä vessassa yöllä, niin pistää ton LED-valon punaiselle päälle ja sen kanssa näkee kulkea ilman, että häiritsee sitten muuta perhettä pistämällä valoja päälle. Urheilutoimintojen puolestahan niin kuin kaikki on sinänsä ollut kunnossa. Fenix 6, Fenix 7, Fenix 8 tai Forerunner-sarja kellot, niin niissä löytyy Forerunnerissakin nykyään karttatoiminnot ja sinänsä ei välttämättä tarvii, tai jos harrastaa niin pyöräilyä, juoksua tai uintia, niin kaikkihan ne palvelee hienosti, mutta toki sitten siinä Fenix 8 siirryttäessä 7 sukupolvesta, niin siinä käyttöliittymässä tuli joitakin parannuksia ja alkuun oli ehkä vähän sellaisia, että ajattelin, että ehkä niille ei niin hirveästi ole väliä, mutta sitten kun niihin tottus, niin sitten taas se Fenix 7 kellon käyttäminen sen jälkeen ei tuntunutkaan niin mukavalta enää, että kyllä mä tällä hetkellä suosittelisin sitä Fenix 8 tai Enduro 3, jos aktiivisesti urheilee ja haluaa lippulaivakellon. Ja nämä karttatoiminnothan tässä Fenix 8-sarjan kellossa ja aikaisemmissakin Fenix-sarjan kelloissa niin on tosi hyödylliset kyllä, että jos menee vaikka maastopyöräilemään tai esimerkiksi polkujuoksemaan tai ihan vaan normaali juoksulenkillekin ja vähän vieraassa maastossa, niin kuin itse nyt on tällä hetkellä täällä Itävallan Sellam C-alueella ja tänään tuli maastopyörälenkki tehtyä, niin sitten kun lataa sieltä Garmin Connectista sen reitin ja laittaa sen tuosta kellosta käyntiin, niin kyllähän se huomattavasti helpompaa on sitten liikkua, kun nuoli näyttää mennessuuntaan. Polku jatkuu, eli polkujuoksu ja maastopyöräily tosi näppärä ja maastopyöräilyssä itse ainakin koen, että pystyy ihan hyvin välillä vilkaisemaan kelloa. Ehkä maantiepyöräilyssä niin se olisi ehkä kivempi se Garminin pyöräilytietokone, siinä olisi isompi näyttö, mutta kyllähän tämän kellonkin pystyy siihen pyörään laittamaan kiinni ja alkuun se toimii myös ihan ok, jos vähän satunnaisemmin pyöräilee, mutta varmasti maantiepyöräilijöille, niin jos sitä päivittäin harrastaa, niin sitten ne Garminin pyöräilytietokoneet on parempi vaihtoehto. Mä laitan vielä tuohon pari linkkiä kuvaukseen, mistä löytyy Enduro 3 ja Fenix 8, ja ainakin Amazon Saksasta ne aina välillä on pikkusen edullisempi kuin Suomen hinnat, niin voi sitten vertailla. Jos tykkäsit tästä videosta, annahan videolle peukkua, ja jos sulla jäi kysymyksiä, niin laitahan kommentteja. Kiitos kun katsoit.